No niin, aloitettepas täältä iltarupaattelut taas ja katsokaa kuinka pienen pieni lyhty täällä on. Pienen pieni lyhty. Joo. Näitkö tässä joo. Tuota. Mistä sitä aloitetaan rupaattelut? Aloitetaan vaikka siitä, että koulutushomma on nyt edistynyt sen verran, että sitä esivalinnasta minut on valittu nyt ja 26. päivä on sitten haastattelut. Ja sitten ensi kuussa se alkaa se koulutus. Ja siinähän on sitten mahdollisuus, kun siinä on tosiaan niin puolet on siitä koulutuksesta niin työharjoittelua sen alan töissä, niin siinä on sitten mahdollisuus olla sen koulutuksen jälkeen työllistyäkin. Niin. Toivon kyllä, että pääsisi siihen. Kyllä minä uskon, kun minähän ollut työttömänä nyt niin pitkään, kun minä olen tupaittanut, eli pienet pari vuotta. Tässäkin jotkut on aika kujalla, että jotkut aina johon niin kommentteihin on sanonut, että on kahtunut minun videota 4 vuotta, 3 vuotta. Niin enhän minä edes 3 vuotta tehnyt vielä videota. Että heinäkuussa tullut se 3 vuotta. Eikö kesäkuussa. Ja se sama ajan on ollut niin työt, että silloin kun minä jäin työttömäksi ja lopetin sen firmahomman, niin siitä lähtien minä olen niin videota tehnyt ja ollut työttömänä. Tein yhtään sen pitempää enkä yhtään sen vähempää. Ja eikä se loppuisi työttömänä minusta niin vielä kaksi vuotta, niin ei se ole vielä mitään. Onko niitä semmoisia, jotka saattaa olla 10 vuotta ihan helposti sormia napsauttamalla. Mutta niin kuin työllistymisen kannalta, niin tämä Iisalmi niin saattaa olla ehkä yksi paskimmista paikoista. Että jos muualle lähtisi etelään jollekin, niin todennäköisesti saisi heti töitä. Mutta tiedän, kun ei oikein taho olla, ei kerrassaan mitään. Mutta ihanpa sama mulle katso, nyt on ihan sama, että jos ei ole, niin sitten ei vittu ole. Mutta jos se nyt se koulu siihen pääsisi, niin se vähän korjaisi asioita. Ja. Sitten piti sanoa tosiaan noista videoista, mitä minä olen tehnyt. Eli niitä. Minähän nyt nakkelen sinne aina silloin tällöin väliin, niin niitä alle minuutin videoita. Minun ideahan on niissä semmoinen, että se lähti nyt siitä, kun minä tein sen yksi tiistai. Tein sen tiistai, oliko se nyt 35 sekunnissa. Ja se idea nyt tuli siitä, että minä tein semmoisia alle minuutin videoita. Ja ne on tarkoitettu niinku puhtaas viihteessä, että ne on viihdettä. Ja no eihän niitäkään nyt kaikki älyä, mutta joilla saattaa vähän mennä sorroa persereikkä, mutta eipä niitä tarvi katsoa, se myös ei. Ja sitten toinen, niin ei ne liity mitenkään nyt mihinkään houtupasikki. Houtupasikkihan leikkii ruualla ja saat koko kämpän ruualla, niin ei nuo niinku liity, voi ne olla sen tapaa asia, mutta ei ne mitään hautupasikkia ole. Mutta semmosia tien nyt. Ehkä pitkästä aikaa vielä nyt niin tullut semmosia ideoita. Mullehan syntyy nuo ihan niinku, kun tämänkin päivän video, niin se vaan tullut lopia, että nyt minä tiedän tämmösen, sitten minä tiedän semmosen. Ne syntyy aika äkkiä. En tiedä, olisiko tuo vitamiini. Tää osti se uusi vitamiini alo syöminen, olisiko se antanut vähän semmoista virtoa. Jotta lisää niinku. Vähän tuntuu, että on semmonen energisempi olo tai semmonen. Että en oo mitään piriä tai kokkelia kyllä vetänyt. Että vaikka se saattaa aina näyttääkin siltä, mutta minä kun on ylivilikas muuten, niin pitäis otettaa aina luulle kaikille. Muutenkinhan minä olen aika niinku, minä olen jo periaatteessa niinku on aika niinku lääkevastainenkin, että niinku silloin joskus kun minä olin masentunut, eikä mulla siihenkään ollut mitään lääkärin diagnoosi, että minä totesin itse, että minä olen masentunut, kun minä en sängystä jaksanut sanoa sitä ylös, mutta ei minä siihenkään mitään lääkkeitä, minä en mitään ruppeisi, vaikka lääkäri määräisi mulle, että ruppeepas tuosta syömään tuomasta, että ruppee rauhoittumaan, en söisi. Koska silloin pitää olla asiat niinku
En tiedä mitenkään, mutta joten niin tää hullu, minähän on vartti hullu, että en minä tarvi mitään tuota kuuppaliäkki tätä. Eikä minusta masennuksessa ylipäätään edes tarvii semmosia. Jos ei nyt tosiaan ole niin, mutta minäkin ollut sillä, että en jaksanut sängystä nousta, mutta en minä mitään liäksi. Minä vain yksi päivä pietin, että nyt tämä loppuu tämä sängysen rypeminen ja näin poispäin, mutta liäkkeitä en suuhu. Pien kippunka, niin pitää olla melko kippeä pia, että otan ees joku kipun liäkki. Jotkut uskoo liäkkeeseen, jotkut ei. Ja jotkut näkee tuota ainoana vaihtoehtona sen, että nykyaikana varsin niin pikkusenkin on pikkusenkin mennä huonommin tai tuota pikkusen vituutta, niin sitten juostan hakemaan, jotta saatana kuuppaliäkin reseptiä raahoittavia sun muita, että niistäkin tullaan helposti tiiän semmosia, kellä on tullut aika monen kiire, että niistä ei sitten lähetäkään niin helposti irti. Sitten siinä on kohta unilääkettä mukana ja kaikkea muuta ja kohta on semmoinen kiire, on vaikka minkä näköistä nappia pitää päivän aikana sinne tuota, suuhun tunkki, että se leviää päivästä ylipiä. Ja. Pitääpäs tähän katsoa vielä nyt niin lisse niitä yhteisyyssyn niin vastata johonkin tuossa kysymyksiin. Mitäs niitä oli jäljellä? Minkälaisia ajatuksia sinulla on kouluruuasta? Onko 5-5 vuotta? No vaikka nyt en tässä vaiheessa sanonut, kun enpä ole nyt kouluruokia maistellut, mutta kyllä minun aika ainakin ihan ok on, että ei se mitään vikkoa. Minkä verran sinulla on marjoja pakastuksessa? No on siellä ainakin muustikota ja puolukota jonkun verran. Tai ei nyt mitenkään hirveästi. Mikä on suurin korkeus, mistä olet laitunut vettä? En kyllä tiedä. Mikä tuo nyt on? Nostetaan laituri tuolta uimahalin jostain jutusta. Onko poika pois sinulle tuttu yhtä? Ei kyllä ole. Mikähän se semmonen? Milloin sä oot viimeksi munkki? Munkkeja en ole kyllä semmoinen, että muokkapaloja on saattanut sinne. Mustikkapiirakkata mitä on tehnyt, mutta se munkki on jotain niitä. Minä en tiedä mikä mulla on sitä munkkia vastaan. Pitääkö isäsi pilluhuumorista? Totta kai se pitää. Milloin viimeksi fiilistelit vanhoja jääkikkopätkiä YouTubesta? No kyllä minä niitä vähintään kerran kuukaudessa aina katon. Sitten kevättä kohti enemmän. MM-kisat lähestyy tai jotkut jääkikkokisat just nuo, niin silloin niitä tullaan aika paljon katoa. Miten pitkät hiukset sinulla on pisimmillä? No miten? En tiedä, ei ne nyt kovin pitkät. Ehkä tuohon korvaan seutuville. Tai mulla on luonnonkin kihara, niin jos tota, hyvin pitkä se minusta tulee sellainen David Hasselhoff, että sellainen kikkarapia sitten. Ei ole oikein hyvä. Ottaisitko 10 huonoja oloja pakenevaa Talibanin olohuoneeseen asumaan kuukaudeksi? En varma. Tämä riippuu tietenkin, että jos sitä maksettaisiin tarpeeksi hyvin, niin sitten. Mutta en muuta. Mitähän mulla olisi muita asioita nyt tässä mielen päällä? Eipä tässä oikeastaan tehnyt ihmeitä ole. Tässä ei kehto sitten hyvin pitkään mitään turhiaa höpötellä, kun tämä on raakana. Ei tule liian pitkää video. Kyllä mulla jotta oli vielä, mutta nyt ei tule kyllä mieleen. Mutta ruvetaanpas opettelemaan. Niin. Vilkastetaan vielä tuosta, että 9 minuuttiahan se tuota venähti. No, mutta opetellaan tämän päivän video näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä